Se olen minä, morjesta, pitkästä aikaa. Toivotan kaikille erittäin hyvää joulua ja lämpöistä sellaista. Joo, mä en tiedä paljon tässä akku riittää, mutta nyt mä oon tässä näin. Pelijutska ja kyseinen peli on niin just tonne valolle. Until Dawn, the Rush of Blood. Eli tämmönen kummitusjuna. En tiedä paljon tässä akku kestää. Ei oo johtoa. Laitetaan se tohon. Katsotaan miten jätkän käy tässä. Tuleeko kuset housuun? Voi loppua kun akku kamerasta kesken ennen sitä. Näin. Rekordi on päällä. Pelistriimi jossain vaiheessa tulee. Miksi se nyt kiristyy? Kiristy nyt. Ei se nyt voi kiristyä, kun ei se mene sinne kierteelle. Voi vitun kierteet. Väärä kierre tossa oli, joo. Noin. Nyt se mitäs jyvätä tuonne noin. Joo, kyllä. Noin. Katsotaan, miten säikky peli on. The Rush of Blood. Ja meikäläinen istuu tuossa pari metrin päässä suurin piirtein. Ja tää on vasta begin. Eli alkua. Ja ääntö. Tähän voi lisätä sitten tuolta. Ja huutoja voi tulla. Se on vähän vinossa tuo kamera, mutta ei se haittaa se. No muuta kuin lasit päähän ja menoks ja sama ääni lenoks. Kapulat käteen. Missä mun turvallinen olut on siinä. Olut. Se. Joo. No niin. Okei, nyt alkaa. Eihän alkanut videoleikin tallennettu. Eikä. Mitä mä nyt alkaa? No niin. Ei, hetkinen. Mistä mä pääsen pois? Älä sä tuu siihen vielä, hei. Mun pitää laittaa... Joo, oot sä master, chef tai mikä kokki ootkaan, mutta noin, hei. Tää peli pitää saada poikki. Noin. Mut on nähty... Ei pelialueella, joo, siellä lukee tuo, niin kuin näette. Unohtu kuulokkeet. Kuulokkeet unohtu. Kokonaan. Elikkäs. Kuulokkeet unohtu kokonaan pois päästä. Äkkiä sitten. Akkua ei paljon ei ole tuossa. Tässä Sonin videokamerassa jatketaan harjoituksia. No, odota hetki. Joo, no niin. All on ready. No niin. Kalibroi, katso vasemmalle ja oikealle. Noin. Langaton ohjaaja. Valitse tämä käyttääksesi langatonta ohjainta. Voit vaihtaa ohjaimen tyyppiä milloin vain ohjaimen asetusvalituksen. Asetusvalikosta. Liikeohjaaja. Valitse tämä käyttääksesi kahta liikeohjainta, mitä mulla onkin nyt tässä näen. 80 setti. Voit vaihtaa ohjaimen tyyppiä myös milloin ohjaimen asetusvalituksesta. Valitan, mä painan tuota noin.
Eikö se ota sitä? Joku tota. Noin, no niin. Oinaa se käteen ja paina sitten. Mun pitää nää niinku ojentaa kädet tässä niinku. Ja paina sitten, niin mä ojennan kädet niinku noida kulmille ja noin, nyt se on kalibroitu. En mä nyt tässä numaan start-näppäiltä vaan niin vaan voi painaa sillä, että nyt mä näkyy tässä näin, hippi ja ei. Uusi tarina, kentän valinta, asetukset, uusi tarina. Mennään eteenpäin. Otetaan helppoa, en ole aikaisemmin pelannut. Welcome up to the ride of your life. Thank you very much. Beyond this door that will test your skill and test your will. Do we have a winner here today? See the targets, shoot the target, no. And try your best not to die. This is of course. If it sounds simple, then by all means, show me what you're made of. Okay. All you have to do is point your weapon right over here. Yes, side, sure. And pull the trigger. Let's go. Apua. Siis apua. Alattuna. Vittu. Ei. Ei. Ei kai. Mun takanakin voi olla joku. Hei, oikeesti. Tää ei oo ilma. Saatana fucking bastards. Saatana kun ei tiedä. Tää, ja apua vittu mun kylmän vedet tuo. Se venää mua tuohon. Tässä mä... Kun vammainen ne bullet se ei oo muuta. Back in business, hippity ho. One minute we stop, one minute we go. Okay, just wait okay. And see what's around the bend and I'll see you. Reloading. Kalitroni tai vittu. Okay. Just warming up.
Open up. Holy smokes. Ollie. Duck. Ai vittu mun nisko. Motherfuckers. Vittu. Tää on niin siis tämmöinen realistinen. Ala tuo. Nice knowing you, kid. What the f... Whoa. Oh, shit. Shit. Here we go. Thank you.
motherfucker! Please don't, please don't, no. Toi. Seiska. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Mä laitan tän jossain vaiheessa YouTubeen. Olis pitänyt vähän sen täältä valaistusta ottaa pois päältä, mutta se meni nyt näin, mutta todella karmiuha peli.